studiossa on Marjo Pirilä. Hyvää iltapäivää. Studion ovat myös saapuneet Minna Mänttäri ja Seppo Äikäs Duo. Hyvää iltapäivää ja tervetuloa Etelä-Karjalan radioon taas kerran. Kiitos paljon. Sama duo vieraili täällä viimeksi elokuussa, kun teiltä oli ilmestynyt yhteinen levy. Mutta syy, miksi olette täällä jälleen tänään, niin on se, että kuulijoilta on tullut toive. Olette viikko sitten esittänyt Lappeenrannan asukastilaisuudessa virkamieskumpan, joka sai ilmeisesti aika hyvän suosion, koska meillekin heti siitä kerrottiin, että toivottavasti kuullaan tämä kappale myös radiossa. Millainen vastaanotto oli tuolla? Muuta kuin tämän palautteen perusteella voi vähän päätä. No kyllä se oli aika riehakaskin. Kyllä sieltä aika kovaa ääniset uploadit tuli ja taisi siellä ehkä... Joku huutokin. Joku huuto. Joo, kyllä se joku tuli wow, mahtavaa ja nousko joku jopa seisomaan. Oliko jopa tämmöinen niin standing ovation tilanne siinä ehkä? Nyt kun sanot, niin luultavasti. Mahtavaa. No entäs sitten nämä virkamiehet, niin kutsuttiinko teidät kahville tämän jälkeen ja vieläkö kutsutaan Lappeenranta-saliin tai valtuustosaliin? Kahvikutsua ei ole kuulunut, mutta siis pikkulinnut kertoo kyllä, että ovat ottaneet hyvin vastaan ja että osaavat ilmeisesti nauraa itselleen, että kyllä tämmöistä viestiä sieltä on tullut, että ei ainakaan mitään epäilyttäviä postipaketteja on näkynyt laatikossa, niin luotamme siihen, että ehkä, humoria riittää. Niin, ehkä sellainen voi olla vielä edessä. Joo, katsotaan nyt, kun tämä nyt menee tälle radioonkin. Että niin onko tätä nyt muualla esitetty kuin siinä tilaisuudessa? Ja... Ei ole. Me on tehty tästä äänite myöskin ja se on tänään lähetetty itse asiassa kaupungille, että varmaankin sitten ehkä laittavat sen sinne sivuilleen tai mitä sillä sitten tekevätkin, mutta livenä näin ei ole esitetty muualla kuin silloin viikko sitten ja nyt saatte esittää. Olen todella utelias, koska minähän en ole tätä kappaletta kuullut. Tämä on siinäkin mielessä nyt vähän riskaabelia, että ihan puhupuheiden perusteella pyydetty tänne, mutta olkaa hyvä, oletteko valmiita, voitte. Esillä kappale, sen tiedän, että kappale kestää reilu 3 minuuttia ja kuunnelkaa tarkasti sanoja, eikö niin? No, yritetään tehdä selvästi. Kaupungilla kuhistaan on kansa raivoissaan. Päivät pitkät täällä meidän rahaa haaskataan. Kirossana pahin taitaa olla virkamies. Kyllähän sen kaikki ties. On aika vihdoin avata mysteerin verhoa. Muurangot kaivaa kaapista ja kaikki kertoa. Mitä oikein puuhaa päivät pitkät virkamies, jos ei töitä maisti otsahies. Vilpereitä onkin meillä tuplapakkaus. Mehiläiset lienee Juhan suuren rakkaus. Tuija laittaa ison kunan kylän viuhumaan. Lähikouluun ei oo kellään asiaa. Naukkarisen Olli kirstun päällä kököttää. Ei jostain pitää luopua, et jotain tänne jää. Markku Heinosella onka rautaa tuleessa, ettei kohta oltais kuuseessa. Salon Jussi tietää, miten hommat hoidetaan. Pellot pannaan pakettiin ja kaupoiks muutetaan. Asileinit pyörätiellä kohdalleen ei saa. Juman kekkaet on hankalaa. Pia Haakan alla asukkaat on mielessä. Tietää, että paljonkin on täällä mielessä. Valittajille hän antaa käteen lapion. Itse hoidettava hommat on. Kaupan päälle joutsenosta saatiin veijoja. Kari pelaa golfia ja pöyhii rahoja. Ilta haistaa hometta ja tukkii vuotoja. Tiskin alta kauppaa laatoja. Hyvy poika patsas henkiin herätetty on. Hän on Kimmo Jarvan nalka
aika tylsää sakkia. Ei teistä aikaiseksi saa ees kunnon rallia. Taidan laittaa estarin, et herrat vaihtoon vaan, se on sitä demokraatia. Se on sitä demokraatia. Pystyttekö puhumaan? Kyllä. Siellä vilahteli tuttuja henkilöitä Wilberin pariskunnasta. Naukkari